Moro, moro, mitä ei? Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee, tää promuska puheen vittu jo. Helvettiä! Sinä kävit postoainetta hakemassa, etkä käynyt maksamassa. Siellä on silminnäkijät, jotka kyllä pystyy todistamaan, että se on perkele linnareissu sinullakin eessä, perkele. Saatana. Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? Olisiko sulla kolikoilla maksaa? Älä!
mikä oli pojalla mielessä. Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaskohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä en niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Hei, sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana, siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaan kuin mitä on tottunut ton mopoautos kanssa. Syömisen aikaan varastoitunut energia kuluu loppuun kauan ennen seuraavaa mahdollista.